Mä oon Anna-Maria Paadar ja mä oon tämän Kohina-työryhmän kasaaja ja... Puuteri! Niin, kun se vähän... Kato nyt, Eerika, mulle laitetaan puuteria. Vois laittaa sinullekin vähän. Joo, eli mä oon Anna-Maria Paadar ja mä oon Kohina-työryhmän kasaaja ja tämä idea oli minun lähteä tekemään tällaista projektia, joka kertoo siis koreografian tekemisestä etänä. Ai siis netti on hidas vai mikä on hidas? En mä oikein tiedä, tietokone tai netti tai jotenkin kaikki lataa ihan sika kauan. Mä aukasin sähköpostiin varmaan 5 minuuttia äsken. Voi ei. Nyt tämä korona on aiheuttanut tietysti sen, että kaikki on tapahtuu etänä, kaikki tanssin opetus ja kaikki taiteellinen työ. Ja sitten erityisesti se taiteellinen työ on tosi vaikeaa ja haastavaa. Ehkä tässä koitetaan just niin kuin tuoda näkyväksi niitä asioita, mikä on helppoa. Ja meillähän on siis työryhmässä 5 jäsentä. Elokuvan tekijä Hiski Hämäläinen siellä kameran toisella puolella tälläkin hetkellä. Ja sitten on Erika Kraft, joka on Saksassa. On ammattitanssija ja on siellä nyt sitten Darts DSP:llä ammattitanssijoiden jatkokoulutusohjelmassa. Ja sitten meillä on 2 muusikkopoikaa, Mitja ja Eetu. Ja he tekevät musiikit myös etänä. Meillähän on Eerikan kanssa tosiaan sellainen historia, että Erika oli tuossa Lappeenrannan tanssiteatterin Saimaa teoksessa tanssijana, missä olin itse myös tanssijana ja koreografi. Se taisi olla vielä silleen, että me oltiin autossa. Niin oltiin. Ja sitten sä olit vaan silleen, että miten sulle soolon? Opetellaan se sitten niinku etänä. Sitten minä olin vaan silleen, no jos se toimii, niin miksei. Ja en nyt tiedä, toimiiko tämä, mutta tässä me nyt selvitetään. Niin. Siis tässäpä sitä juurikin vähän niinku havainnoidaan. Jep. Eli ainoa lähikontakti, mitä tässä nyt on ollut, niin on ollut Hiskin ja minun tässä haastattelutilanteessa. Että kaikki muu on tapahtunut etänä, kaikki kommunikaatio, kaikki kokoontumista. Me kokoonnutaan kerran viikossa suunnilleen. Ja... Mulla on tuossa toi telkkari kytkettynä teikäläinen. Sä oot siellä isona näyt. No, vähän niin kuin olisit oikeasti täällä. Oisinpa. Niinpä. Ja nyt sitten tuossa koreografiassa on ideana sellainen, kun etänä tanssii kotona, niin tila on aika minimaalinen siihen, mitä taas tanssi vaatisi. Tila on pieni, se on ahdas, se on ahdistavaa. Siellä on tosi vaikea tehdä mitään taiteellista oikeastaan. Et kaikki se, mitä siellä tapahtuu, on sitä perusasiaa. Niin kuin tavallaan sitä klassisen tanssin pohjatreeniä tai taidetanssin pohjatreeniä. Et se on ainoa, mikä siellä on mahdollista jotenkin siellä pienessä neliössä. Sitten siinä rikotaan myös se neliö ja päästään niin kuin tekemään isommassa tilassa. Ja sitten se vaikuttaa myös siihen luomiseen tosi paljon. Se, että minkälaisessa tilassa sitä liikettä luodaan. Niin se on tosi tärkeä kans semmonen, mitä tässä vähän tutkaillaan ja havainnoidaan ja koitetaan sitten tuoda katsojille myös ilmi. Eli mikä tavallaan tekee siitä taidetanssista taidetta? Myöskin tässä myös ehkä vähän samalla voidaan niin kuin miettiä näitä kysymyksiä. En mä tiedä vastataanko tässä niihin, mutta tässä myös saattaa syntyä uusia ajatuksia siitä. Mikä paikka, kun tässä ei ole vielä tullut selväksi, että mitä me ollaan tekemässä. Se pitää ensin kertoa, että mitä me ollaan tekemässä ja miksi me videoidaan se koko paikka. Se, mikä se paikka on. Mitäs
siinä nyt lukee? Ja, joo. Työryhmä koostuu 5 ammattitaitoisesta ja neuvokkaasta eri taiteenalan tekijästä. Meidän porukasta irtoaa parhaat ideat poikkeusaikanakin ja päätettiin, että teemme dokumentin koreografisesta prosessista etänä. Tälleen täällä nyt lukee. Hän on vielä saanut muuta kirjoitettua tänne. Voisiko sanoa, että päätettiin tehdä tanssiteos etänä? Pelata vähän taaksepäin, eli kerro vähän, että minkälaista oli, kun piti ruveta opettaa etänä. No, tuli korona ja sitten kaikki siirtyi etään. Siinä kävi niin, että se tapahtui tosi nopeasti myöskin ja se oli aikamoisen suuri järkytys ja shokki itselle ainakin, että tavallaan se, että mitä mä voin tehdä ja miten mä voin tehdä mun työtä, että sitä varmaan miettii aika moni muukin, siis kaikki minun alan ihmiset. Ja me sitten tässä täällä Lappeenrannassa, täällä mun työpaikassa, tanssiopistolla, kuvattiin sitten ensimmäiset pari viikkoa opetusvideoita. Eli me tehtiin 8 tunnin työpäiviä sillä, että me kuvailtiin erilaisia opetusvideoita. Suunniteltiin niitä yhdessä, kuvattiin niitä yhdessä. Ja Erika taisi olla itse asiassa täällä vielä silloin, ja Erika auttoi niiden editoimisessa aika paljon. Ja olin töissä silloin siellä opistolla, ja minulla oli omat ryhmäni kaikki. Niin oli. Tehtiin aika paljon yhdessä, Ansu, jo silloin. Niin muistan yksi oppilas sanoa, että hän ei suostu tanssimaan kotona, koska se ei kuulu tanssiin. Niin kuin tanssi kuuluu harrastaa tanssisalissa, ei kotona. Sitten meillä siirryttiin siihen etäilyyn, eli tietokoneen ruudun välityksellä sitten, olikohan meillä sitten toi Google Hangout Meet taisi olla ohjelmana silloin, mitä me hyödynnettiin täällä niin kuin tanssiopetuksessa. Ja sitä kautta sitten mentiin melkein koko loppukevät, että sitten toukokuun lopulla saatiin sitten siirtyä sisätiloihin ja pidettiin ulkona myös jonkin verran tanssitunteja. Sitten syksy mentiin about normaalisti hetki siinä ja sitten siirtyi aikuiset etäopetukseen jossain vaiheessa. Että ollaan menty myös silleen, että osa oppilaista on ollut salissa ja osa on sitten etänä niin kuin kotona ja se on ollut myös omanlaisensa niin maailma sitten siitä selvitä. Moi! No. Mä mietin, että mun tekisi ehkä mieli vielä, niin kuin teiltä kysyi, tekisi mieli ehkä vähän lukea tosta, että miltä se kuulostaa tavallaan siihen. Mä vähän niin kuin ajattelin, että se on joku semmoinen, se on niin kuin, toi koko osa jotenkin tuntuu, että se on semmoinen joku haave, että kun niin kuin tyhjät tehtävät tai ruudut on vähän niin kuin pakottanut mielen viihdyttää itseään ja sitten se on niin kuin joku haave, mikä on syntynyt, niin kuin, että haluaa pois niin kuin omasta kuplasta. Itestä se videoiden tekeminen oli niin kuin tosi työlästä ja hankalaa. Et se tuntui jotenkin tosi kaukana siitä, että se oli tosi kaukana siitä, mitä niin kuin itse olen kokenut, että tanssitaiteen tekeminen tai tanssitaiteen opettaminen on. Siinä joutui kyllä niin kuin antamaan itsestään tosi paljon enemmän kuin tai semmoisia asioita, mitä ei ehkä ollut ajatellut, että tässä työssä koskaan pitäisi. Niin kuin joutui haastamaan itseänsä monella tavalla. Ja kun tilanne oli muutenkin haastava, niin se otti kyllä vähän ehkä koville. Se niin kuin jotenkin muuttui tosi paljon, että se rupesi määrittämään se etäopetus sen, että minkälaisia sarjoja voi opettaa. Se rupesi yhtäkkiä määrittämään se etäily sen, että nyt ei pysty tekemään tällaisia sarjoja, ei voi käyttää näin paljon tilaa. Perusasioita tehtiin ja enemmän just kaikki kehonhuollollisia juttuja ja sellaisia. Että se taiteellinen työskentely jäi aika vähäiselle. Ja just se, että sarjat piti olla tätä ja tätä ja koko ajan piti pitää huoli, että näkyy kameralle ja kuulee, kun puhuu ja ei pysty oikein kommunikoimaan oppilaiden kanssa. Ja se oli jotenkin tosi haastavaa ainakin henkilökohtaisesti silloin. Ja sitten se etäopetus, niin se tuntui sitten vähän semmoiselta kanssa, että kyllähän sitä mieluummin tanssisalissa olisi oppilaiden kanssa, mutta sitten jotenkin se rauha tuli itselle siitä, että okei, jos vaihtoehtona on se, että näitä töitä ei olisi. Niin mieluummin tälleen sitten. Mä, sit sä oot siellä. Sit täältä pitäisi tulla tämmönen niinku kallistus ja heitto samalla. Eli tuolta. Huiju. Yes. Mä saan jalkaa tarpeeksi ylös. No kyllähän se aikamoinen haaste on tietysti lähteä tekemään etänä niinku ihan taiteellista koreografiaa silleen. Mut sit tietysti mulla on ammattilainen tuolla Saksassa, joka opettelee ne liikkeet, mitä hänelle opetetaan, ja työstää ne hyvin. Eli se on yksi semmoinen, mikä helpottaa sitä työtä jonkin verran, että voi niinku suoraan hypätä sen taiteen tekemiseen ja kokeilla ja haastaa myös aika paljon.
En tosiaan ajatellut, että tämä kovin helppoa tulisi olemaan. En todellakaan ajatellut, mutta sitten jotenkin mun mielestä sitä tässä ei niinku koitetakaan jotenkin todentaa, että tämä olisi helppoa ja aina kivaa, mutta jotenkin tosi tarpeellista mun mielestä tuoda esille se, että mitä tämä on tällä hetkellä. Ja sitten jotenkin, kun se taiteen tekemisen tarve on tosi suuri, ja sitten ehkä tarve todentaa myös itselle se, että kyllä tähän pystyy, jos vaan niinku tähdet osuu niinku kohdilleen, että siinä on myös ehkä vähän onnea oltava matkassa, että se homma niinku sit sujuu huriseeksi. Hiskiä rupesi ärsyttämään. Mutta sitten kun on ilmastolaitteet kohisee, niin sehän on, kato, kohina. Sitten siinä alussa tuntui, että siinä on jotenkin semmoinen joku johtajatyyppi ja sitten se haluaa aloittaa niinku alusta jossain tutkimattomalla reunalla. Ja sitten se niinku, sit jotenkin tuntui, että siinä yhdessä vaiheessa niinku, se kokee jotain vastoinkäymisiä ja sitten mäkin, että niinku, joutuu tekemisiin jonkun alamaailman kanssa tahtomattaan. Niin sitten ne paikalliset ihmiset pelastaa niinku sen jotenkin ja sitten se jotenkin vapautuu siitä. Mä oon kattonut aivan liikaa Star Warsia. Tää koko sun kertomus kuulosti ihan pelkästään vaan siltä, että mä oon Jedi. Eikä. Joo, no semmosia konkreettisia asioita, mitkä olisi eri tavalla siitä, jos olisi lähinnä, niin... Valmiita jo. Se olisi varmaan valmis jo, joo, mä luulen. Totta. Ja sit jos on tavallaan etänä, niin siihen tarvii jotenkin enemmän aikaa, kun siinä joutuu niin paljon enemmän puhumaan ja sanottamaan ja katsomaan. Niin paljon enemmän pitää katsoa, kun se ei auta, että mä heilun siellä mukana, koska sit mä en näe yhtään, mitä Erika tekee. Jos me oltais lähinnä, niin sit tulisi tavallaan semmoinen vuorovaikutteisempi just siitä tapahtumasta, siitä koreografian tekemisestä. Et nyt se on just sitä sellaista, että katsotaan paljon ja kokeilepa tota ja kokeillaan tälleen. Ja se on niinku se konkreettisin ero ehkä siinä. Jos miettii, että muusikotkin on etänä, että usein jos tehdään tälleen, että muusikot tekee musiikit, että ihan sävelletään musat, niin sitten ne on usein myös lähinnä. Että sitten siinä on myös semmoinen, että siihen niin kuin ne vaikuttaa toisiinsa siinä koko ajan siinä prosessissa. Vaikuttaa ne nyttenkin, mutta ne tulee aina valmiina jonkinlaisena palasina ne asiat ja sitten sen jälkeen vuorovaikutetaan. Eli siinä on tällaista, että ne on jotenkin, se vuorovaikutus on tosi erilaista ja se on ehkä semmoista vähän ehkä jopa kuormittavaa, että... Plus sit aina, kun soittaa toiselle, niin se tuntuu ihan typerältä silleen, että nyt käydään treenaamaan, että laitanpa tietokoneen päälle. Kun normaalistihan mä mentäis niinku studiolle yhdessä tai nähtäis siellä, lämpättäis, vaihdettais kuulumiset ja sit alettais tehdä. Mut nyt se on vaan silleen, moi on tässä, mulla on tunti aikaa, let's do it. Ja sit se yhteys pätkii, puhelu katkee, ei kuule, ei näe. Pitää juosta ees taas, kun minulla on varmaan huono näkö, kun minä en näe tietokoneen näytöltä, jos Ansu on esimerkiksi kaukana. Se on jotenkin tosi stressaavaa. Mutta sitten tiedän, koska kokemusta on, kun Ansun kanssa on tehnyt koreografia yhdessä. Se on aivan erilaista kuin on yhdessä. On jotenkin surullista olla täällä. Minä en näe. Minä nytkin tälläkin hetkellä tuijotan tanssiopiston kattoja ja lamppuja. Minä en edes näe teitä. Y-pa-kone, bi-ku-se-ka, y-pa-kone, bi-ku-se, ja. Tämä koreografia, niin sitten Erika kuvaa sen itse siellä Saksassa. Ja se on niin kuin yksi osa tätä dokumenttia, tätä projektia ja myös sitä tavallaan, mitä tässä tutkitaan. Että okei, no miltä se näyttää? And I'm gonna just stare the fucking camera. Don't tilt it. This is gonna be shit. It's because they are not. Miten se niin kuin näyttäytyy sieltä niin kuin ruudun välityksellä se tanssi? Et se on semmoinen, mitä mä itsekin odotan ehkä jopa vähän jännityksellä, että miltä se niin kuin näyttäytyy sitten se lopputulos. Ja sitten on ajatus, että kun Erika palaa Suomeen, että se tämä samainen teos esitettäisiin livenä. No mitä sinä luulet, että siitä voisi jää pois sitä kattavaa videota? Siitä varmasti jää se vuorovaikutus pois,
yleisö. Yleisö ei ole kontaktissa siihen ihmiseen siellä. Sitten myös se, että yleisössä sä näet vähän laajemmalta kuvalta, kun esimerkiksi ja niin kuin pystyt hänen tunnetilat ja ilmeet paremmin tulkitsemaan. Sitten se musiikki voisi olla ehkä livenä mahdollisesti, jos se olisi live-tilanne. Ja just se tavallaan se energianvaihto sen yleisön kanssa, niin sehän siitä jää pois silloin, kun se on kuva. No siitä ihan varmasti jää pois mokat, koska en aio lähettää sellaista videoa, missä mie kaadun naamalleni. Mutta live-tilanteessa sitä ei voi leikata pois. Kohta sattuu Juhalle, joka... Eli minä voin tehdä sen niin monta kertaa, kuin on tarve, vaikka 7 tuntia putkea. Ja sitten niin kuin valita siitä sen parhaimman. Minä voin kuvata sen 17 kertaa. Tai aloittaa, tulee blackout, video 6, delete ja uudestaan. Kuka saa koskaan tietää. Esiintymistilanteessa on aina takaraivossa se, että jos mokaat, niin kaikki näkee. Tälle alalle ainakin itse henkilökohtaisesti ryhdyin sen takia, että pääsen lavalle. Et niinku sen hyvän fiiliksen jälkeen, kun on niinku tehnyt, on suorittanut, on esiintynyt, ihmiset on nauttinut siitä esityksestä ja sä tiedät, että sä oot tuottanut heille tämän nautinnon tällä sun esiintymisellä. Ja nyt... Tätähän taide ei ole, mutta tätä taide myös on. Eihän näytelmä ja elokuvakaan ole sama asia, vaikka ne on sama asia. Niin miten sitten kuvattu tanssi ja live-tanssi, ne on kaksi täysin eri asiaa. Niin, tässä tavallaan kaikki tekee vähän niin kuin elokuvaa. Kaikki, jotka kuvaa jotakin tähän. Niin... Mä en tiedä yhtään, että mihin me ylipäätään voin laittaa sen kameran. Siellä. Niin. Niin, onko sulla jalat siihen kameraan? Onko jotain sellaista, mitä sä et voisi tehdä lavalla, mutta sä voit nyt tehdä? No, kun tää on täysin uusi juttu, niin tässä on sen takia aika paljon mahdollisuuksia. Jos jopa vähän liikaa, että välillä on niin kuin tosi sellainen, niin kuin, että hetkinen, mitähän mä niin kuin seuraavaksi nyt niin kuin tekisin? Juoksen taas. Kaakone liikkuu sekaa. Kaakone juoksen tänne eteen sekaa. Me vaikka suoraan tavallaan, niin kuin menisit neliöstä. Miten mä siirtäisin tota neitiä seuraavaksi tuolla ja miten mä toivoisin, että se näkyisi ja toivoks mä, että se näkyy. Ja se on varmasti hyvä asia, koska se todennäköisesti kehittää sitä koreografista taitoa myös. Tai en mä tiedä, niin kuin mikä tässä prosessissa on semmoisia, mitä siellä tuut. Niin kuin tiedät jo, että tätä kannattaa käyttää. Itse asiassa mä tein pienen semmoisen koeajon, tuossa mä yhdelle oppilaalle tein koreografian etänä tässä kevään aikana. Ja tota niin ihan ok, että nyt ollaan sit saatu lähinnä sitä harjoitella ja tälleen. Niin. Vynot, että jos just tanssia on ulkomailla, niin miksipä ei. Meillä on pieni probleema. Just kun oltiin aloittamassa, niin Andrew jääty ja... Sitten se laittoi mulle WhatsApp-viestiä, että koko sen tekniikka jymähti, jysähti. Mie en voi tehdä mitään. And here I am, all alone. Kahvikin on ihan kylmä. Ärsyttää, kun pitää olla epätietoisuudessa, koska ei saa yhteyttä siihen toiseen ihmiseen. Laittaa kauniin viestin Anna-Maria Paanar. Viestissä luki ei vittainen. Mitä se tarvitsee sitten koreografian tekemiseen? Niin, miten tästä saisi paremmin? Mitä sinulla pitäisi olla? Teleportti. Mä tiedän tosi vähän teknologiasta, että mun on pakko myöntää tässä kohtaa tällainen. Että etäilyn myötä tämä on ollut niin kuin pakollinen. Ja totta kai siis ei mulla ole mitään teknologiaa vastaan, eikä sillä, mutta se on vaan semmoinen, mitä ei ole tarvinnut. Voisiko joku peli? Joku pelisysteemi, joku pelialusta voisi olla aika kova. Mitä ainakin haluaisin silleen, että kamera ymmärtäisi, zoomaisi siihen. Eikä tarvitse aina juosta tänne olla silleen, vitsi kun hän on kaukana, kun ei. Niin että se kamera ymmärtäisi zoomata siihen kaukana olevaan henkilöön.
tähän nyt tapahtuu. Tiistainahan meillä on treenit ja sitten me kokeillaan se. Niinpä. Se tuntuu niin kuin hyvältä silleen, kun kuuntelin sitä ja tässä näin. Ja sitten jos koittaa vielä reagoida siihen koreografiaan lopulta, että heittää sinne, en mä tiedä, jos siellä on joku liike, niin heittää siihen jonkun pellin isku sitten ja semmoista hauskaa pientä, että se on niinku samalla aallopituudella tanssin kanssa. Joo. Erikoista pitää tälle pätkissä tehdä ja jotenkin tosi silleen laskelmallisesti. Kun jos me saataisiin yhdetkin live-treenit aikaan, niin varmaan pystyisi niinku valovuoden verran edistää tätä kerralla verrattuna tähän. Huhuu. Olen täällä. Nyt mä teen instapäivityksen tässä samalla. Että mitä jos tässä vaan niin hyvä tämä systeemi, tämä etäsysteemi, että se olisi ihan niin kuin se olisi liveen. Nyt se teknologia olisi vaan niin pitkällä, että tässä olisi niin kuin mitään eroa. Onko, mitä sinä luulet, että olisiko sitten ihan sama tehdä, että se on Saksassa tai täällä tai ihan missä vaan? Toi kuulostaa tosi oudolta, että se olisi ihan sama. Että niin, mutta... Mä rupesin heti epäilemään, mutta jos se olisi niin, niin sittenhän se olisi varmaan ihan sama. Mutta jotenkin mä toivon, että se ei olisi koskaan ihan sama. Niin, että vaikka se voisi olla kuinka hyvä, niin silti, että ne olisi eri asiat keskenään, niin se olisi jotenkin tärkeää myös. Jos sitä niin kuin ei pystyisi erottaa. Niin, jos ei pystyisi, niin sit kai se olisi ihan se ja sama, mutta mä heti kieltäydyn ajattelevasta, että se olisi mahdollista. Huomaan, joo. Niin jotenkin sitä toivoa, että tekniikka ei koskaan kehittyisi niin paljon. Se pystyisi periaatteessa tekemään ihan mitä vaan niin kuin sängyssä maaten. Missä tahansa päin maailmaa. Se olisi aika ankeeta. En ikinä haluaisi vaihtaa sitä pois siihen, että näppäilisin tietokoneella jotain, ohjelmoisin jotain hologrammia tänne tanssistudioon tanssimaan itseni puolesta. No thank you. No, tällä hetkellä on semmoinen fiilis, kun koreografia on tehty, että huhuh, että aikamoinen. Ja ihan hyvältä tuntuu. Meillä on ehkä vieläkin vähän semmoinen tyhjä olo tai semmoinen, että ei niinku ole mitään sanottavaa. Vielä pitää tietysti muutaman kerran ehkä ainakin tehdä. Että... Me tässä nyt ensinnäkin tavattiin livenä ekaa kertaa koko prosessin aikana Erikan kanssa. Mie kysyin silloin viimeksi teiltä, kun haastateltiin, että mitä jos olisi sellainen niin kuin täydellinen semmoinen etämaailma? Jee! On mahtavaa! Virtual insanity. Me en edes tiedä, miltä minä näytän. Ota kuva. Piu, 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 piu! Se nyt näen. Nyt mä oon alueella. Määritä pelialue, kui pitkälle mie piirrän. On kyllä niin vino neliö, ettei pääse paremmasta väliä. Vahvista palvo. Nyt vaan tämmöisessä. Oh no. Kuvaat siitä tätä koko ajan, Hiski? Lol. Joo. Mulla on kylmät väreet. Minulla on sininen alue. Minulla on kans. Fuck. Oikeesti. Mä oon täällä jossain, täällä on vuoristoja ja palmoja ja... Joo, Anshu, miten ois? Seuraava koreografia täällä. Joo. Erika, näetkö sun jalat? En. Pelkästään käet. Vähänkö jännää? Vähän siistiä. En näe. Tanssiminen oli tosi vaikeeta VR:ssä. Mutta ja ehkä kaikki muukin, kun se oli ihan täysin uusi mulle. Mä en ole siis ikinä ennen tällaista niin kuin kokenut. Ideoita herättävä ja tosi hieno kokemus. Ihan skifi. Okei, make a friend. Wow. Mulla on robottivartalo. Joo, mä oon täällä chatissa. Fuck, mä oon jossain taivaassa. Erika! Niin tuntuu, yrjöttää vähän. Onko siivousvehkeet lähellä? Tosiaan se on tosi eri asia, niin kuin se on ihan etänäkin ollut eri asia. Täysin. Niin sit se on niinku tolle VR:ssä, se olisi vielä enemmän eri asia, mutta toisaalta just sen takia sitä olisi kiva kokeilla. VR:s kuitenkin pystyy katsomaan ympärille, ei tarvi tulla siihen tietokoneen näytölle tihrustamaan. Oliko tämä parempi kuin Teams tai Meet tai joku? No ei varmaan, mutta toi oli tosi paljon hauskempi ja viihdyttävämpi. Moi! Joku tuli juttelemaan. Wow.
Tää on nyt niinku niin siis skifiä, että täällä on kaatunut lasipöydä lattialla. Erika! Missä sä oot? Oho. Hello. Tää vilkutti mulle se lohikäärme. You haven't been sleeping? No. Hän ei pysty nukkumaan. Ja no myös sit se, että siellä oli niitä muita tyyppejä. Niin siis joo, ja mä en niin kuin ajatellut, että ne on oikeasti oikeita ihmiä. Siellä. Oikeita ihmiä. Arvasin, että tää läppää lohikäärmeelle. You like dancing? Onks nää oikeesti olemassa nää tyypit? On. Oh shit. Oh. Mitä noi tekee? Kuule sieltä panne. Moi. Hola. Come sta? Go upstairs. Joo, tulossa. Näet sä, mitä mä teen? Oh my god! Siellä pakko lähti! Mites tää koreografia alko? Sit tuli sieltä se käsikoukkaus ja... alakautta kierto. Sitten tuli taivutus. Sinun robottiselkä ei kyllä taivu yhtään. Ei, no ei niin. Se on kyllä totta, se robotti. Koreografin opettelu varmaan tolleen VR:n kautta eri asia, kun ei ne kuitenkaan esimerkiksi just joku nyrkissä tai rentona ja sit aukaisee sormet. Eihän semmoset näy, koska sun pitää pitää niistä kapuloista kiinni. Varmasti mahdollista tehdä, mutta aikaa vievää. Tosi paljon. Aikaa vievää. Tosi aikaa vievää. Sitten avaa käden. Sitten tuli pää. Älä tasapaino kestä näillä sen. Niin sä oot siellä lattialla jo. Hyvä Erika, just noin. Sitten kulmaan. Asioilla leikkiminen, mikä jää puuttumaan noissa Teamseissa. Mikä on tosi tärkeää myös silloin, kun tehdään uusia koreografioita. Niin tossa sitä taas tapahtuu. Siinä oli semmosia hyviä puolia kyllä. Tuntui eriltä tulla nähdä se hahmo siellä kuvaa, että tietokoneen näytöllä niinku kaksiulotteisesti, mutta nyt pystyi niinku kuulemaan äänen noista vehkeistä. Ja niin, sitten ei ole niin ruudussa. Niin, vähän erilainen kontakti kuitenkin. Kyllä. Mitä sä teet? Mäkin tukata. Mutta ehkä jos pystyisi jonkun oman tanssisalin sinne tai etsiä jonkun tällaisen studion sieltä, niin joka ei sinne sitten varauksella pääsisi. Ahistus. Hyppy. Kyllä tässä vähän menee sekaisin ja tosiaan tulee pikkasen huono, semmoinen niinku huono olo tulee, kun liikkuu nämä, vaikka ei itse liiku. Johtuuko se just siitä? Sitten on hankalaa, kun tekisi meillä käyttää käsiä vähän enemmän. Sitten näkee eteenpäin. Mutta eihän tää tanssisali, missä mä ollaan. Ja Anssikin näyttää jotain robotilta, niin se on vähän härskä. Joo, siis tää on tosi hauskaa kyllä. Ja sitten silleen mielenkiintoista olisi niinku kokeilla, että miten... Aha, sä oot siinä. Moi. Niin olisi tavallaan hauska kokeilla, että ihan oikeasti jos tekisi jotain matskua, että miltä se sitten näyttäisi, jos sen opettaisi tämän välityksellä. Tai niinku harjoituttaisi. Niin olisi kyllä ihan mielenkiintoista. Aika moista, täytyy sanoa. Eli? Pientä säätöä. Kerro vielä Ansu, että mitä se sulle on se taide tai tanssiminen, niin kuin mitä se merkitsee sinulle? No se on mun elämäntapa, niin kuin taide ja tanssiminen. Mä oon tanssinut koko elämäni. Tanssi on siis mulla myös tapa ilmaista mua itteeni ollut aina, että se on ollut sen takia mulle tosi tärkeä ja siitä se on muokkautunut niin kuin myös tärkeäksi taiteenlajiksi, eikä pelkästään liikkumisen muodoksi. Etkö siinä on se ilmaisu mukana. Sillä voi ottaa kantaa ja sillä voi myös tutkia asioita. Ja taide on kyllä oikeastaan aika lailla kaikki. Että kyllä se niin kuin jotenkin kulkee kaikessa mukana. Sitten just tästä etäilystäkin voi tehdä taidetta ja siitä pienessä neliössä tanssimisesta siellä kotona. Ja taide on myös rohkeutta jotenkin mulle. Et ehkä se on semmoinen myös, mikä sitten tuo semmoista vapautta. Eikö se ole silleen, että kauneus on katsojan silmissä, niin taide on myös katsojan silmissä. Niin kuin taiteella voi tehdä monenlaista. Ja nyt tässä niin kuin
tällä hetkellä tehdään tämmöistä taidetta. Ready? Mä otan täällä kuvia. Thank you.
tolleen markkeerasit, niin mä olin täällä ihan tippali. Kommentteja? Ja täydellinen. Hirveän hyvin teit. Hirveän hyvä koreografia oli. Sekin vielä. Kyllä. Yes, kiitos. Mutta aika siistiä. Tässä on kuitenkin puoli vuotta painettu hommia ja jep. Nyt päästiin niinku tähän vaiheeseen. Niin oudolta. Niinpä. Se on nyt niinku tosi jep. Pari viikkoa niin nähdään. Niinpä. Niinpä. Jep. Mie haluisin sanoa jotain Ansu, mut mie en pysty, koska mie käyn vaan itkemään, jos mies ajattelen. Okay. Jutellaan sitten. Joo. Vaikka maanantaina. No jutellaan vaikka maanantaina. Iso hali täältä, siis semmonen megajätti, iso kaiju. Kyllä, kyllä. Pari viikkoa. Palaat kotokone. Hyvä. Yes. Kiitos pojat, love you. Kiitos pojat. Hei hei. Kiitos kaikille. Kyllä. Kiitos kaikille, olette ihania, rakkaita ja upeita. Niinpä. Moikka. Yes. Moro. Moikka.